Tervetuloa Synnytyksen ABC-synnytysvalmennuksen esittelyvideoon. Synnytyksen ABC koostuu e-kirjasta, verkkokurssista ja henkilökohtaisesta valmennuksesta. Kaikki nämä voidaan käydä internetin välityksellä. Synnytyksen ABC e-kirja on tiivis paketti synnytyksen perustietoja. Eli se on vähimmäistieto, mitä sinun kannattaa hankkia synnytykseen liittyen. Se on hyvä tietopaketti niin äidille kuin hänen tukihenkilökseen tuleville. Siellä käydään läpi kivunlievityksiä ja miten synnytykseen kannattaa valmistautua. Se on saatavilla tällä hetkellä Google Playsta, iTunesista ja Amazonista ja muutamista muista verkkokirjakaupoista. Eli muutamalla klikkauksella saat kirjan omaan puhelimeen, tablettiin tai tietokoneelle, mitä kautta voit sen lukea missä tahansa sitten oletkin. Verkkokurssi puolestaan koostuu 3 eri osiosta. Sen pystyy ostamaan Holvin kautta, eli täällä kotisivuilla on linkkejä Holvin verkkokauppaan, mistä pankkitunnuksilla pystyy sen sitten ostamaan. Ja verkkokurssille sitten saat tunnukset sähköpostin kautta ja doules.fi-sivuston kautta löytyy tämmöinen kuin nettikurssi. Tähän saat myös linkin, niin sieltä pääset sitten tälle itse kurssille tällä hetkellä. Kurssi koostuu 3 eri osiosta, joista ensimmäinen on synnytysprosessi, mitä äidin kehossa tapahtuu synnytyksen aikana, mitä vauva tekee synnytyksen aikana ja miten sitä oloa pystyy parantamaan kotikonstein, mitä meistä jokainen osaa jo tehdä. Toisessa osassa käydään tarkemmin läpi synnytyksen tukemista, lääkkeitä, toimenpiteitä, sairaalaympäristöä, sairaalarutiineita ja semmoista. Ja kolmannessa sitten käydään enemmän synnytyksen jälkeistä lapsivuoden aikaa, eli äidin palautumista, vauvan palautumista, vastasyntyneen hoitoa ja imetystä. Jos käydään katsomassa tätä ensimmäistä osaa, niin täällä on myös videoita. Näitä tulee olemaan lisääkin täällä. Eli tässä on ensimmäisenä video ja sitten toisena on PDF-dokumentti, minkä saa joko ladattua omalle koneelle, se voi lukea suoraan tästä, tai se voi myös printata. Jos tuntuu, että puoliso haluaa lukea vain osan niistä, niin sitten voi printata, mitä haluaa omalle synnytystukihenkilölleen, mitä hän ainakin käy, niin voi printata ja antaa hänelle luettavaksi. Eli tässä ensimmäisessä käydään läpi synnytyksen valmistautuminen. Eli vaikka sitä synnytystä ei voi suunnitella, niin siihen kyllä pystyy valmistautumaan niin henkisesti, fyysisesti kuin tiedollisesti. Seuraavassa osassa käydään läpi synnytyksen hormonit. Eli niitä on muutama semmoinen tärkeä hormoni, joista kannattaa olla tietoinen ja myös miten niitä vähentää tai lisätä synnytyksen aikana ja niiden tarkoitus siihen synnytysprosessiin. Sitten käydään läpi synnytyksen eteneminen, eli se kohdunsuun avautuminen on vain yksi merkki siitä, että synnytys etenee. Ja jos siihen keskittyy liikaa, niin saa ehkä vääränlaisen kuvan siitä synnytyksen edistymisestä. Sitten vauvalla on oma tehtävänsä siellä, että vauvakaan ei ole passiivinen matkustaja, vaan hänkin tekee paljon hommia, niin miten pystyy itse tukemaan sitä vauvan matkaa sieltä lantiosta läpi. Sitten käydään synnytyksen käynnistyminen läpi, eli mitä tarkoittaa, jos lapsivedet menee tai supistukset alkaa ja milloin pitäisi ruveta soittamaan sairaalaan ja semmoista käytännön ohjetta siinä. Sitten mä oon käynyt läpi Lamasin 6 ohjetta hyvään synnytykseen. Ne on hyviä semmoisia perusohjeita, milloin keskitytään siihen olennaiseen, mikä siinä synnytyksessä on tärkeää. Ja opitaan vähän, että mikä teille on juuri tärkeää. Sitten 3 tukipilaria synnytykseen, jota voi laittaa vaikka jääkaapin oven muistutukseksi, siitä itselleen tsemppaukseksi. Sitten on tukihenkilölle vähän enemmän tietoa, että miten hän voisi tukea sitä synnyttäjää. Doulasta tietoa, että mitä doula tekee, minkä takia se olisi ehkä hyvä olla mukana siinä synnytyksessä. Ja doulan hyödyt tulee erityisesti esille silloin, kun doula ei ole ystävä eikä sukulainen eikä myöskään se kumppani siinä sitten. Ja doula on valtava tuki yleensä myös kumppaneille.
Sitten käydään läpi esittelykirjettä kätilölle, jossa käydään läpi, että mitä siinä synnytystoivelistassa kannattaisi olla. Tämä on hyväksi havaittu, kun olen ollut doulana ja myös kätilöiden kanssa keskustellut, että mitä siinä synnytystoivelistassa kannattaisi olla. Niin erityisesti kannattaa ajatella, että se on esittelykirje teiltä kätilölle, että kätilö saa ne tärkeimmät tiedot teistä, että hän pystyy mahdollisimman hyvin palvelemaan teitä synnytyksen aikana. Sitten käydään läpi pitkittynyttä synnytyksen alkuvaihetta, jolloin ehkä tulee enemmän tarpeen ne kotona käytettävät menetelmät ja mitä se tarkoittaa, että milloin synnytyksen alkuvaihe on pitkittynyt. Niin käydään vähän sitä läpi ja tämänkin voi jättää siihen, että jos itsellä tulee tämmöinen vaihe vastaan, niin siinä vaiheessa tiedät, että se tieto löytyy täältä ja voit käydä sen lukemassa. Ihan kaikkea ei tarvitse heti lukea, vaan ne tunnukset on käytössä kuukausi siitä lasketusta ajasta eteenpäin. Eli joskus joku käy myös synnytyksen aikana näitä lukemassa, jos haluaa katsoa, että mitä lääkkeettömiä kivunlievityksiä oli käytössä ja muuta. No tässä toisessa osassa sitten käydään läpi esimerkiksi synnytyskertomusten kuuntelua, synnytyskertomusten lukemista, mitä siinä kannattaa ottaa huomioon. Sitten tässä on muutamia videoita erilaisista synnytyksistä niin kotona kuin sairaalassa. Ja kannattaa itse miettiä, että mitkä on ne elementit, mitkä haluaa siihen omaan synnytykseen, oli paikka mikä tahansa. Mikä on se, joka rentouttaa sinua ja edistää siten sitä synnytystä. Tässä käydään läpi monia luonnollisia kivunlievityskeinoja ja mietitään, että mitkä olisi sinulle sopivia. Ne voi olla sulle jo käytössä tällä hetkellä, mutta et ole ehkä ajatellut, että niitä voisi käyttää myös synnytyksessä. Mutta niihin panostetaan tässä vaiheessa. Sitten täällä on tietoa akupunktiosta, akupainannasta. Erityisesti tuo akupainanta on ollut monelle synnyttäjälle erittäin hyödyllistä. Sitä voi itse harjoitella jo etukäteen pikkasen ja kumppani auttaa etsiä löytää niitä pisteitä, kun ne on kaikilla vähän eri paikassa. Sitten käydään läpi, mitä sairaalassa tapahtuu, mitä kun sinne mennään, niin mitä sitten, että kaikkialla ei enää pääse tutustumaan sinne sairaalaan ja ne kätilöt ei pääse kertomaan, että mitä siellä tapahtuu, niin tässä on vähän semmoista yleistietoa sairaalamaailmaan. Sitten käydään läpi toimenpiteitä ja erityistilanteita synnytyksessä, että joku asia voi olla aika semmoinen yleinen ja kätilöille rutiinitoimenpide, mutta ensisynnyttäjille erityisesti, ja kun ekaa kertaa tulee joku toimenpide vastaan, niin se voi olla vähän jännittävä, niin tässä annetaan perustietoja, että minkä takia niitä voi tulla eteen, mitä se tarkoittaa, mitä se merkitsee. Ja kätilöiltä voi aina kysyä lisätietoa, mutta sitten kun on itse valmistautunut näihin ja tietää niitä perusteita, niin sitten se on helpompi vastaanottaa se tieto siellä synnytyksen aikana. Sitten käydään läpi lääkkeet synnytyksen hoidossa, yleisimpiä lääkkeitä, mitä Suomessa käytetään. Niistäkin on hyvä tietää etukäteen hyvät ja huonot puolet ja missä tilanteissa niitä mahdollisesti kannattaa käyttää. Sitten käydään läpi epiduraalia. Siinäkin on paljon eri juttuja, mitkä liittyy myös siihen epiduraalin ottamiseen ja sitten miten se vaikuttaa sun kehossa, mitä voi tehdä, että ne sivuvaikutukset vähentyy. Et siinäkin on paljon asioita, mitä sitten äiti pystyy tekemään vielä, että vähentää niitä sivuvaikutuksia. Sitten on keisarinleikkauksesta. Eli jos keisarinleikkaus tulee eteen, niin siinäkin on asioita, mitä pystyy ottaa huomioon ja miten äidin ja vauvan olo voidaan parantaa ja miten terveysvaikutuksia voidaan parantaa siinä sitten, mitä jää paitsi keisarinleikkauksessa. Eli alatiesynnytykselle on omat fysiologiset syynsä ja keisarinleikkauksella vauva jää niistä paitsi, niin niitäkin voidaan sitten parantaa ja vähän sivuvaikutuksia vähentää. Sitten jos tulee eteen synnytyksen käynnistys, niin täällä on sitä materiaalia siihen, niin luonnolliset käynnistysmenetelmät kuin sitten lääkkeelliset menetelmät. Ja niistä on erilaista tietoa. Eli jos laskettu aika on mennyt ja alkaa lähenee se 42 raskausviikko, niin sitten kannattaa ehkä tulla lukemaan niitä, että näitä ei tarvitse heti alkuun ehkä lukea. Sitten Apgar-pisteet on sellaiset, mitkä vauva saa heti syntymänsä jälkeen. Siinä on 5 aluetta, mistä kätilö antaa 0–2 pistettä ja sitten vähän selvitetty tässä, että mistä mikäkin piste tulee.
Sitten on tuommoinen nopea synnytys, selviytyminen matkasta ja matkasynnytys. Eli jos on taustalla nopeita synnytyksiä tai sitten matkasynnytys jännittää, teillä on pitkä matka sairaalaan, niin tässä on pieniä vinkkejä, miten siihen voi varautua, niin sitten ei tarvitse niinkään jännittää, että tapahtuuko se vai ei. Kun siihen on varautunut ja tietää, mitä tapahtuu ja mitä kaikki tekee, niin sitten se sujuu ehkä paremmin. Sitten täällä on vielä, jos tämän kurssin, tämä on aika tietopainotteinen kurssi, niin jos sen lisäksi sitten haluaa käydä jotakin erilaisia lääkkeettömiä kivunlievitysmenetelmiä ja ehkä äitiysjoogassa tai muissa, niin täällä on vähän vinkkejä sitten, missä niitä voi Suomessa käydä. Että niihin voi sitten tutustua ajan kanssa, jos haluaa lisätietoa. Ja sitten täällä viimeisen osan sisällössä on, että synnytyksen jälkeen, että riippuen minkälainen synnytys on, mitä sitten tapahtuu, miten äiti palautuu synnytyksestä. Sitten on vastasyntyneen palautumisesta, sen ulkonäöstä, kun se voi vähän yllättää sit synnytyksen jälkeen. Vastasyntyneen hoidosta on lyhyesti, ensi-imetyksestä ja sitten akupainantaa voi käyttää myös imetyksen edistämiseen, vauvamyönteisyyssertifikaatista jonkun verran. Ja sitten on suoria linkkejä erityisesti imetyksestä, imetyksen tuen sivuille. Ja sitten on vähän imetysasennoista, ihan videoita. Sitten on kantamisesta ja kestovaipoista. Niin näillä pääset alkuun sitten synnytyksen jälkeenkin. Ja nämä voit käydä lukemassa sitten vaikka synnytyksen jälkeen, jos vielä ei tunnu ajankohtaiselta. Ja sitten täällä on lisätietoja vielä tuossa Doula-blogissa. Ja aina voi lähettää viestejä, jos haluaa jostain tietystä aiheesta lisätietoa. Ja sitten aina voi lähettää sähköpostia, kysymyksiä, ja meillä on erilaisia tapoja olla yhteydessä ja vuorovaikutteisuutta lisätä tälle kurssille, niin ottakaa hyöty irti niistä ja antakaa palautetta ja vinkkejä, miten ehkä haluaisitte vielä olla paremmin vuorovaikutuksessa. Mutta aina voi soittaa ja aina voi lähettää sähköpostia, kun tulee kysymyksiä tästä sisällöstä tai muuten synnytykseen liittyen. Tervetuloa kurssille ja opiskelemaan perustietoja synnytyksestä.